varmaan minä ainakin kannustaisin opettajia olemaan uteliaita ja pikkasen rämäpäisiä, kun miettii, että miten opettajat on oppinut vaikka opettaa sitä, että miten ilmastonmuutos tapahtuu, niin ei ole mitään syytä, miksei voi samalla tavalla oppia, että miten tietokone toimii tai, tai miten ohjelmakoodia kirjoitetaan. Ja ehkä sitten luottamaan siihenkin, että opettajan ei tarvitse tietää kaikkia vastauksia, vaan voidaan yhdessä siellä luokkahuoneessa oppia.